Joo, sanoo rengit päissä, eikä ne paljon muuta puhunukka. Tuki ajovideolla meni mannaamaan, että on aamupakkaset kahtelussa, niin 10-14 on tänä aamuna. Merkele, tuo se on jännä tuo Spotify kyllä tuossa tabletillä, kun se akun kolla ottaa täyteen. Tai kun akku on täynnä ja sitten kun se kuluttaa virtaa. Ja sitten se alkaa tietenkin lattaamaan sitä, ja sitten kun se tulee takaisin 100%, niin se tuohon tulee se ilmoitus, että 100%, niin se silloin käynnistää aina Spotify. Minä en oo löytänyt siihen semmoista valikkoa, että se ei tekisi sitä. Sen se kuitenkin teki. Kato, mitä kimalletta täällä rupeaa siis saakeli sataa. Onko tämä jäässä tämä tiis? Mitä jäähilettä tämä rupee? Helvetti tuossa. Ennen kuin kameralla on päälle ne mitta, niin sitten tuo yksi rekka tuli vastaan, niin tämmöstä pirun timanttisajetta rupesi tulee. Vuotta vinssi tuu polttoaineasemalle ja käyvä purkautumassa ja tankkailla ja saareenhan se on meno. Kuusi tukkia ottaa tuonne luuleosahalle ja joo, sitten tulla takaisin ja sitten aio taas jotta. En tiedä vielä mitä. Kyllä se vaan on pikkusen niinkö semmonen liukkaan näppää tuossa. Mihin kohtaa se sattuu pihaan. Milläpä se siitä jääpi pois matkasta? Mennään tosta takkia vähän päälle, niin ei vilu kappas. No, kato, ossa ennen takkia ois laittaa päin. Sattuuko se sinne päin? Jotta siitintä se sateelle. Katsotaanhan kuin se on jäässä tuo. Nosturi kun se on. Tai nosturi itsessään on vannut. Tapit ja pelit ja vehki. No. Letkut on heti jäykän tunto. Tunnepa tuo kaula. Kiliput. Lähu, eihän tämä ollut. Kiliput.
vähän tietenkin öljyt nahkiana, niin mennään kyllä vähän niinkö ahista, kun on tuota tuos kuivat nuo aisat tuossa. No mä tuotte ei jaa sä nytkään jaattu painelletku tu se näkkyy sitä mittaa koko videosta. Tuosta vilavaralta vähän vejäätykselle tuolla sylinterillä, niin ei luiskahan ainakaan tuu sylinteri auki. Siinä on ennenkin ollut nostureita, kun on puominpäin jälkiä tuossa. No, mikäpä tuossa. Miksi se jaa se on? No pikkusen vissiin liian tota noin nyt. Pikkusen oli niinku vinkkelissä tämä. No nyt. No. Sitten vielä ihan varalta kokeilla, että ei. Ei oo pumppendaaleri päällä. Minne ne panneita? Pysyskö? Ei se pysynyt tuo pallolle. No, siinäpä se on. Siinäpä se oli. Ei muuta kuin tehtaalle. Nyt on katsottava. Mitä ne näyttää kyllä. No. Noin. Siellä on tuota ollut vähän epäilijä tuosta nosturin jättämisen nopeudesta, niin siihen kun Harri harjaantuu vain, niin se on se voi sanoa, että se ei ole se 3 minuuttia, mitä minä olen joskus aikaisemmilla videolla sanonut, niin se ei joku harjoittelua vain. Katsotaan mä tässä, että kuin pitkään siinä meni kankeilla vehkeillä. Se oli vähän helpompi jättää siinä mielessä manuaalivipuusilla vetää niillä, että alalohkolla ajoi tuota toimintoja. Ui saatan kun. Ne oli kaikki siinä samassa paikassa, vaan nyt kun tuolla kaakosäätimellä tuota pitää välillä puomia ajaa ja muuta, niin se niin sekoittaa vähän sen tuota.
se on sinne, siinä ei ole puomin liikkeitä, ei ole tuota alalohkolla tuossa. Niin niin, se vähän niinkö opetutta. Joku sinne kirjoitti täällä, se on jo vanha video, mikähän video se oli, en nyt muista, niin joku kirjoitti, kirjoitti, että joten nyt elää kehtaa valehella julkisesti, että parin kolmeen minuuttiin jättää nosturiva, on jättänyt jo siitä, siinä on monta ollut kahtomassa, ketkä on jättänyt nosturia, siinä ei mene. Siinä ei mene sitä kahta minuuttia, tai kolmea minuuttia kauempaa, ei mene, että on. Autoon kun on tullut, niin sehän piirtää sitä työaikaa tuohon. Piirturi, eli kun seisot paikallaan, niin tota... On monta kertaa, kymmeniä kertaa voi sanoa, että kun auto on tullut takaisin, niin... Siinä on vasara ja kirveen kuva tuossa, ja kakkonen. Ja vähän aikaa istunut, niin se on 3 minuutille vaihto. Se ettekin tää 3,250. Katsotaan mä kerkeihin, että tuota... Tai tuleeko siihen kettä, että saapi tuota... Vittu kun muistan näitä numeroita. 6935. Se on tuossa. Heti ekaan. Ei on nosturia enkä. Eiku jaa, otetaan vaan ulos vaikka. Niin saahan tuota, nyt kun se on puhas, niin painotu. Ihan puhas paino. No, sehän meinaa olla. Lipsakka. Joutenpäivästä pyöritteli. Se onkin aamu on saaressa, siellä on jo 2 autoa on. Yksi on menossa ja minä mei. 5. auto oli lähti tuolta meidän kyliltä päin tulemaan korman kanssa. Sekin tullut. Melko varmasti tullut. Ja siinä lyö vinssi perään. Pasaa täytten menoöljy. Tuommoista helvetin siitintä sateella. Onneksi ei tarvitse pitkälle matkalle lähteä, eikä tarvitse pitkästi pimmässä ajaa, niin ei känni sili. Katsotaan, se on Audi työnnetty laittaa. Se oli tuo viikon, kun se oli tuossa puoleksi kaistalla. Liekkö joku narkkiporukan auto. Täällähän jönssi seisoo. Seisoo kun suluhasella hääyön. No. Vanava kumit maatavasti. No, menikö se kiinni tuossa laapa vai ei? No vieläkö se laittoi sen käsijarrun päälle? Konaponi. No. Olisiko se siinä? Olisiko se siinä? Ai saatana, kun oli liukas. Eihän se ole lähimaillakaan.
Eipä panna hiastinta päälle. Käännetään vähän nui. Nyt se varmaan on aika lähe. Eihän se tarvi ihan justiinsa ollakaan. Vielä se jäi pikkusen niinku uupumaan. Pannaan letkut ekaan paikalle. Onkohan tuo jäässä tuo pistooli? Sen verran kuivaa ollut tuota. Kuivaa ollut, niin se on kuivunut tuo pistoli. Ja kuiva pakkana, niin eihän se jää. No. Ja ei sulla auki tuo. Lukko ei ollut auki. Riitä. Viimeinen pari uunista ulos. Mennäänkö he tuota virrat päälle? Viistosta senttiä vie. Aisan verran taaksepäin. Joko se meni liikaa. Mahto sattui justis. Mahto sattui justis. Siitä pannaan tuo virtasta ja noin. Laitetaan ajelemaan siitä. Sinnehän se käy. Sinnehän se meni. No. Noin. Joko se meni tarpeeksi? Väärä vipu lähti hyttä nousi. Niin on se ajo nosturi. Taivasta kohti poomini ei tyhjärä. Vääntely ja rasitettu. Siitä tukijalat. Noin. Ylös. Tuonkin saa nostaa ylös. Käännipä nyt. Käännipä nyt. No. Sen verran jää kätiten nihkeät. Ei tota. Ei pukkaa ulos, kun vähän niinkin jumis. Pikkusen niinkin jumis. No, herjätti kun päästään no. Työvalot killottaas, eli nythän se on. Letkut on ylhäällä. Annamme sitä heti vepaasto päälle.
kerkeä lämmetä. Ei tajua vieläkään pelata atpullu naahaa, ainakin tuossa vilasi. Sen näköisesti niinkö se olisi revitty siitä irti. Sat in kort. Välkommen läs kurt. Siitähän me ei katota tuota sinä vaan. Ei, oi saatana kun mennä. Väärä pumppu. Väärä pumppu meinasi mennä pian. Siinähän ne rupesi mökki lämpiä. Mökki lämpiä, mä se taisi olla mulla tuota melko pienellä se termostaatti, kun se oli eilen niin lämmin. Pannaan isommalle sitä. Ei kun onhan se säilin nyt tää. Se oli 52 ja mitä se oli, 500 kun se painoi äskenen kuva. Viis, kaks, kolme, kuus. Näin se on satana joku 150 kiloa. Sata viiskytä kiloa herjäs. Puista tippu noita eilettään noita parkkeerit saatana niin jäässä oli. Ei tullu eilettä puhi kuorma alta täkittyä, en muistanut noita tökkiä, ne on nyt jäässä kaikki. No, minä yritin tuossa tehtaalla nyt. Tuo on näkyy. Tehtaalla nykijät tuolla vaan ennen lähtee. Hyi. Peruko löytäkään kovia, mulla on vaikka eikö ne taitaa olla siellä tietokoneella ne kuvat, mitä en saa kaivettua näköiselle, kun tää sillä kovaa levyllä, mikä ei lähde antamaan tai näyttämään niitä kuvia, niin mulla on näitä erilaisista tankkipaikoista, niin ympäri Ruotsia on kuvia. Niitä on vaikka minkä näköisessä paikassa ja vaikka minkälaisia mökkejä, ja eikä oo kaikki edes kylttejä, että siellä on niinku truck dieseliä. Se vaan pitää tietää, että siellä on dieselipaikka. Jonkun taloseinää vaste on D-pisteitä tuolla etelässä, niitä varsinkin oli, niin mitä ihmeellisimmissä paikoissa siellä maaseuvuilla. Isommissa taajamissahan tietenkin on tämmösiä. Ja että on liput ja nämä katokset, mutta jossain maaseuvulla, niin siellä saattaa olla tosiaan jonkun kyläkaupan seinää vaste saattaa olla T-mittari. Mutta se vittaa vain löytää tai jollain sanoa, että siellä on se mittari. Kirjoitetaan. Yli 190 kiloa. Se oli 36. 190 kiloa hydraulivaaka. Nyt on jo tuo mennyt tuo nollille tuo mittari. 15, nyt tehdään, onko se 9 vai 10? Eikö se on 12 päivää, kun minä en ole eilen käynyt tankilla. 5, 0, 8, 16 ja Karspori. Huh.
Joo, se olikin meidän auto se. Mikä tuli tuonne mittaan silloin, kun minä tuota lopetin, mutta kun auto tulle, ei tiennyt kenen auto. No sä kyllä vet täällä vaakalla sen kuitin, niin sä sylykäsee. Eikö tuo kortin, niin sä sylykäsee. No, joo, se on automaat. Sylykäsee sillä mittakopissa sen kuitin heti. Niin. Minä kirjoitin siihen, otin sen kuitin ja siinä on tussi, millä kirjoitetaan noin koenippulappuihin tekstit. Sillä tussilla kirjoitin sitten vaan siihen työkaverin puukirjaimet. Siihen lappuun ja panin nastalla sinne seinälle. Minä jäin vaan, kävin, sitten minä sain oman kuitin ja lähdin ulos sieltä kopista. Jäin kahtomaan siihen mittakopin ulkopuolelle. Pitkään se käveli mittakoppia ympäri, että missä se on se lappu. Minä, että pitääkö se lähteä näyttämään, että se on siellä seinällä tuota nastalla kiinni. Löysi se sieltä sitten onneksi. Melko voimakkaasti tuli keskisormia, kun minä kiipesin sitten autoon piiloon. Nauro vai keskisormia näytti. Silloin tällä aina vähän tuota koijataan toisia. Jollain nippusittelä pannaan letkuun. Nosturin jättänyt nippusittelä letkut yhteen. Ja tai sitten tuo, jos on puhtaat pikaaliittimet, niin ilmastointiteippiä tiukasti niihin pikaaliittimen niihin liukureijien päälle. Tai sitten tuolla Jeesus-teipillä, niin letkut vaan yhteen kääriä ja semmosia pikkujippoja, missä ei niinku vahinkoa voi sattua. Ei hajota vehkeitä tai mitään, ei sitä kehtaa mitta semmoista mekaanisia juttuja tehdä, mitkä niinku saattaa särkeä jonkun pumpun tai jotain muuta. Mä just noita sitoumishommia. Mikä on saatana oraava juoksi? No joo, pitää palaa katsoa tuota puhelinliikennettä seuraamaan. Sillä alkaa sitä meniä ja tuli ja olla tuolla saaressa, niin tuota. Pitääpä tuota katastella, miten se menee. Meni aika hyvästi siinä. Piti sitä jäällä vähän 10 minuuttia odotella siinä, että 2 autoa menee ohi. Tuli se meidän vanhin mersu sinne ekana, niin minä odottelin sitä siinä. Minäpä jalakaavun ja kävin siinä ulkona kuuntelemassa, että miten se ääntää se jää, kun ei sitä tänne kuule auton, kun moottori käypi tossa. Minä kävelin etupuolelle sinne, ettei enää oma auto äänet kuulunut, niin oli ne semmosia ääniä, että pisti vähän miettimään, että ajetaanko me oikeasti tätä tietä myöten. Ne oli semmosia matalia semmosia kumauksia, semmosia kuuluu niinkö. No onhan se tietenkin, kun se jää ellään, niin se. Ja siinä oli niitä sohjouria oli siinä tiessä, niin se näkyy, miten se ohut jää, niin meni siinä. Siinä oli varmaan joku 5 metriä pitkä tuota. Oi helvetti, täällä on kiviä, saatana. Täällä noita potkia poistot. Oliko se johtaja eilen illalla täällä käynyt, niin. Niin mä kävin jäädä eilen illalla, että perkele piti kangen kanssa siirtää noita kiviä, kun sulla on nämä maavallit täällä, niin näitä pyörii.
ei tämä mahtaa olla niin jäässä, että eillä sopii sitä ohi, mutta... Sopii sitä ohi, että ottaa tuosta kuitenkin lähempänä mutkaa tuota puolesta. Niin Kangen kanssa oli joutunut kampeamaan jotta kiveä. Onko täällä ollut ihan yölähi hakkaamassa koko vehkeet? Ne on läpi vuorokauden nyt touhun. Täällä tuntuu näitä autoja ole. Tää oli henkilöautoja liikenteessä enempi ja vähempi. Osa oli tulossa pois. Katsotaanpa joko täällä on. Numero 697. Täällä loppuus on niin hirveesti oot tätä puuta. Se on ainut, mutta kun tuota koivua ei saa enää tuohon lyhyelle matkalle viiä, kun siellä on jo laivamäärät on jo täynnä. Niin. Joutuu ajamaan ton piitteon asti, niin se vähän rokottaa tahti. Täällä on konne tartattuna. No joo. Piti ootastella. Vitun käänsin tuossa, niin motomies sanoi, että elää mene tekemään vielä kuormatta. Sieltä on ajokoneen kuljettaja saapumassa. 4 minuuttia, kun minä ootin siinä paikalla. Se on samaa ootella tuolla kääntöpaikalla, kun että tuossa pinolla alkaa tuota päästelemään ohi. Tää melkein alkaa kesyttämään tuota korkeata pinnaa. Pojat sanoo, että mielellään ota siitä, jos tuota saat, niin on helpompi heillä ottaa. Että saatanko minä vain tehdä senkin, ei katso ole mikään pojat. Onko sillä, eikö niin, on se vissiin, kun se on se sermi, on sillä numeroita ylhäällä, niin ei tarvittu. Tässä ei tarvi jousia laskea alas tässä. Otetaanpa siitä. Ihan niin keskeltä pinnaa kuin vain saa. Hokkelanpa nyt tuosta tuo äänihomma, kun... Siinä on se direktionalvoise, mikä siinä on se. Eli onko se niin suunnattu ääni, niin se on mulla ollut eestä se äänenotto, että ottaako tämä nyt paremmin tämä äänen, kun laittoi se off-asetuksen siihen päähän. No. Äänen on hiasta touhua, se pitää. Saas vähän matalemmaksi estä. Nämä on sitten semmosia hommia, että nämä tuota pitää olla... Tätä se, että koura pitää olla kiinni, kun se tuota nostat ilman, että sieltä ei pyörähän mikään puu ala. Sen kun nostat, että se leukojen välistä joku puu pyörähtää tuohon, niin se kippaa tänne alas, se tulee välittömästi.
lähteä tuota vähän niinkö syömään sillä vitaa, se ei ihan tuosta kohdalta ottaa. Nyt kun on madalluttaa koko ajan. Näytti kun sitä ei näe, että mihin. Sieltä saattaa lähteä kaksi puuta tai sitten sieltä lähtee 10 puuta. Arvo on näin korkeita pinoja. Ei ollut sinne Mäntytukin lastas. Videossa ei ihan näin korkea tainnut olla. Mäntytukkeessa on vaan sitten se puijen liukkaus niin on se haaste siinä. Korkeasta mäntypinosta ottaa, niin ne herkemmin pyörii. Miten se on epämiellyttävällä tavalla. Vain kuuset on semmosia, että ei tuota hirveästi pyö. Ei ainakaan kun tänne loppien väliin kun laitat, niin ne on yksitellen. Saattaa ne tietysti tulla yksitellen täällä laateltava ja vääneltava. Sehän on tietenkin tuo pino on semmoinen, että tuolla pinossa kun päästä pyörimään, niin se pyörii vaikka Kiinaan asti. Jokainen on perut toukat syönyt, kun ei joku lunta ja jää. Hoppa. Joo, laitan sen Mäntytukin lastan videon vähän niin kokkeeksi, että miten se näkyy tuosta ikkunan läpi, kun se tuli kiiloteltua. Ihmeen hyvin siitä näkyy. Pikkusen ihan suoraan valoa kohti tuota oli se kuva, niin tuota siltä näkyy ne orkoset siinä. Tämä ei kyllä hirveä tapaa. Puoli nippua ja 6800. Ei saattu mitään. Kuutiona viepi. Aina on parempi. Kärryä tekemään, niin se on sitten niin korkea ympää nostettu laivasta kohta. Muistakaa milloin minä olen 6 tukkia sinne puulle osaan öyrannan sahalle viin. En kyllä muista. Siitä on melko pitkä aihe. Tää on siellä alakutalaa. Sen väärin. Mikä mulla tai auto kun Volvo, niin tota oli jatkokone yhdellä jatkolla.
tuolla Tukholman yläpuolella siinä mikä saatana Åkersbergissähän se oli. Mäntytukki, 4200 kintoa oli mäntytukkia siinä. Yhdessä pinossa, niin se oli pojat korkki. Jumalauta, mikä temppu se oli kuorma tehdä sille, ei ollut puomia tarpeeksi. Se vaan piti, kun joku oli jättänyt kolon, niin siitä koloreunalta käyvä ja anna nyt tämmössä kuorma. Ja tälleen ei niinkö pystynyt matkalta ollenkaan. Se piti niinkö lastata tavallaan aina. Miten minä sen näet? Jos tässä on tuota kolo, niin auto piti lastata täältä tuonne autoon ja sitten kärry lastata täältä toiselta puolelta nuo. Että se ylti edes johonin puihin ottamaan kiinni. Kaikkein nopein oli sillä ristiin nostella. Niin liian kuuma tämä päästä. Kyllä se oli venta-aikaa tuossa niin mahdoton, että se kerkesi tuota lämmentämään kajuutta. Luotankaan minä tuohon vaakka. Se eilen värkkäsi mulla vähän. Se lämpäsi ilma, niin se meni tuon väliin kiinni, niin minä sitä vähän kasvoi niin tuota rakkoa tuossa. Mutta kyllä tämä äskettää ainakin se havukuorma. Piti kutis. Jätetään tämä avain tähän. Miten se aina sanoo? Alkaa olla vähän turhan löysällä tuolla takana tuo apupankku, tää kahto melkein. Se on ollut niinku löysällä koko ajan, että se siinä vähän niinku elää. Siinä keskikohtaa. Oo, se on se. Mitähän ne eivät lunta rupesi tota.
Semmonen pino, että tästä saa ottaa kyllä ihan miten itse haluaa. Päällimmäiset, mutta kunhan tulee vaan matalaksi. Heti toisin päin, että se ei karkka pystyyn tuosta tuon nippuun. No. Tervana nuo vielä tuolla. Mitähän kaikkea sieltä lähtee matka. Edellään mä tulla kyytissä, mutta jos tarvii yhtä puuta joutuu. Ei lähe sinne mennä, kun päättää sinne väliin mennä, kun ne osaan kiilata tuon laitapuutun. Lähteekään tuon ostokoukku tuolta sinne tuon oksan. Ei kun on se vissiin sen verran alempana. Tietää tuo koura, että milloin se on niinkö... Kouran leuvat on niinkö puun kyljen mukaisesti, kun vähän niinkö puristaa ja samalla yletintä ees taas vähän nyt käyttää tuossa, niin ne niinkö loksattaa leuvat sinne puun kuppeille. Ootan niinkö joku haalaa tuohon. Tuolla varsinkin kun ei näe kouran leukoja, niin miten ne on, varsinkin jos näkee mutta kouran rungon tuota, niin näkee siitä, että milloin se tuota, on niin kuin kohilla. Vähän nyt kyttelee ylettimellä ja puristaa siellä sitten. Niitä on vähän vaikea sanomalla sanoa, ja sitten tuossa kun te tekee, niin sitä ei niin kuin tuossa sanaa tee. Nyt tässä näkee, että miten leuvat. Tai eihän ne lähde edes uppaamaan leuvat tuonne. Niitten väliin, jos se on vinossa tuo koor tai kallellaan johonissuun.
pääsi ryöstäytymään näin takaa. Kallistuu tuonne taakse, vaikka nää kyllä. No. Tuolta ottamaan tuota korkeammalta kohdalta. Otetaan kun pyydettiin, että otetaan matalemmaksi sitä, niin on helpompaa.
ouvoksi tämä ilma-ala tuota. Näytöstä saattaisi olla aika vettä kun lunta sataa reilummastikin. Mistä minä otan siihen, että siellä sopii sopivan paksu? Hipistelyksi, jos alkaa tarkemmillaan, että tulee niitä Esson pari näitä, että kun ne värkkää hipuun. Ja saattaa äkkiä jäädä melkoinen määrä laittamatta kyytiä, mitä mä oon nakkeni. Rynksähteli. Ei niitä kovin visuksi saa, kun päivä paistaa.
hirmu pitkiä on nämä. Siinä on tuota, siinä on niinku pikkutukin kokoinen oseassa tuossa. Kyllä vielä kauempaa keitä. Nyt se meni. Kumipääsiin pitää olla tuota lapuja. Passaa varmaan. No. Sitähän se mataloittuu tuokin. Koura kerran. Vegetalosta tuolla etelässä, kun oli Södra ajossa silloin, niin siellä oli 2,6 metrin pikkutukki, niin ne oli mukavia lastata. Mutta kun naputtelin päät tasaavaan ja loppien väliin ja koura auki, niin ne pyöri niin itsestään paikalla. Keskelle vaan lakko, niin nehän pyöri toloppaa vasten. Näin niin karkeasti sanottu. Oli jo sillä tietysti huonompaa, mutta aika paljon oli se, semmoista, että se ei niin itsestään pyöri paikalle. Se on jännä, että kun se menee Venäjän puolelle, niin ihan luotu se Kuusamon kahdella, niin ihan luoti suoraan koivu. Ja Kuusamon puolella sitten ei saatana semmoista helvetin vänkkänä oli. Mutta se on liian puhas maasto. No joo, siinähän kävi legendaaris. Meni mökki niin lämpimäksi tuolla nosturissa, niin sehän ylikuumeni kamera perkele. Voi vittu, mikä louhe on tuossa. Voi vittu, mikä louhe on tuossa. Onko ja melko passeli on renkaan väliin tuon. Hyi. Joo, siinä meni aikaa perkele. Urkki vaan ihan oikein 43,6 on paino. Kärry tuli tuota ihan oikeaan painoon. Joo, niin lämpesi kamera. Joo.
miten se sanoo? Overheated, recording stopped. Kesä ja kärpäset ja Radio Suomi soi tuli mieleen. Samoja oireita. Se vissiin vaikuttaa nuo kaikki nuo kuvakulmat tai kuvan laajuu, että ne siihen tietenkin, että kun se lämpiä tuo kamera, että se joutuu enempi töitä tekemään. Se lämmittelee sitä vähän reilummin sillä. Ui saat. Heilu ja keinu. Nyt on täällä, kun pysyis tämmönen pikkupakkanen, niin on unelmakeli aija. Melkein koko matkalta on polane pois. Kuusi astetta on pakkasta vielä. Vevausta joutaa sammuttaa öhisemästä. Pitääkö nyt seuraavaksi vie pikkutukkia, kun niitä näkyy täällä olevan. Jos ei kerkeä joku vie. Se tulee tuu. Auto, missä on kuuspankkonen kärry, niin jos se sattuisi keräämään. Tai nyt ei tarvitse isommin kerätä kuin kahdesta isosta pinosta ottaa sitten tuossa. Jos tarvii. Yhtiössä kuulemma tarkkaan seurata kelejä, että miten menee, että jos ne vaan jatkuu nyt tuota samanlaisena kuin ollut viimeiset 2 viikkoa, niin ensi viikolla loppuu hakkuut täällä. Ei mitään riskiä oteta ja senhän ymmärtää jokainen. Ja nyt ihan rehellisesti niin säätä ja aikaa vastaan taistella kereittäin. Tää riippuu minkälainen sää on, niin sitten alkaa niin se ajan kyttääminen. Mutta eipä se, jos siihen jonkun päivän pakkaset tulle, niin eipä se nyt oikeastaan sillä lailla auta mitään. Että se vaan menee toi jo yhden kerran. Sulanut tuota jää niin tuota rikki ja jotain rikki menee ja sitten se jäätyy ja niin se menee taas heti rikkeen, se kestä paljon olalla. Näkihän se tuossa nyt, kun ne tuota oli ne lämpimät kelit ja sitten pakkas öitä ollut, niin näkyyhän tuo hajoavan tuo pinta tuosta aika herkästi, kun menee nollaan keliin. Onhan se selvä asia, että pumpattu vesi, niin ei se ole samanlaista kuin tuommoinen luonnonjää. Vahvistaahan se, mutta tuota. Niin kuin sanoin, mahtaa siinä videolla, missä oli tietoa tuosta jäätiestä. Niin se oli 45 senttiä, oli se luonnonjään vahvuus ja siihen alettu jäävyttämään sitten. On siihen aika paljon laitettu materiaali. Metri on. Jäävytetty. Niin on se jäätynyt tietenkin itse lisää, mutta varmaan 10 senttejä on päälle jäävytetty tuolla. Annanpa tuo ratiisiä päälle. Sillä joku on semmonen kulkija, että joka ei oo tuossa meidän WhatsApp-ryhmässä.
helvetti kuivu tuo peukalon nokka. Viiltelinkö minä eilettään tuota puukolla, kun ruokaa laittelin. Tuli tommonen vekki tuohon pää, sormen pää. Minä otan ja aion väärää vastaan tulevien kahdesta. Joku on jonkun kämpän käynyt hakemassa tältä pois, kun tuommoset jäljet on. Pannaan ikkunaravoon. Maksimivauhilla yli. Näkee mistä on ajettu, se on tästä painunut, siinä on melkoinen railo tuosta. Railo menee siihen. Se oli noista punaista keppeistä 10 metriä oli se etäisyys, missä se on niin saavi ajaa tässä. Tällä kestä, vaan tuolla jo tuolla niin mahdoton niitä sohjo. Silloin lauhalla ajettiin silloin, niin tuohon tuli koko matkalle tuolle toiselle puolelle, niin no sohjo-uraat ja ne on nyt jäätynyt siitä, niin se perkele niin mahdoton heiluttaa ja keikuttaa, että tuota hirvittää ajia. Minä ainakin olen ajanut tätä väärää puolta. Tabletti. Jaa, mulla oli edellinen kuorma vielä purkamatta tällä tietokoneella, on muistanut, kun millähän minä olen vienyt 8. päivä, se on se perjantainkin viimeinen kuorma. Missähän se on, kun niitä on niin maalta, näitä 11 päivä, 11, 11, tuossa on 8. Onko se tuo? 6, 1, 8, kun ne on näitä samoja puita, mitä mulla nytkin. Katsotaan, että kuitenkin suunnalleen pysyy, että kovin kauas tuonne ulapalle mennä. 1192 ja 8690. Se on sinne. Se meni sinne. Sitten missä se on se sama? 6186 tuon. Grand Timmeri. Tuossa on Grand Timmeri. Vastata. Olikohan, että tuli muuten kilometrit. Kun ei tähän ole laitettu etukäteen kilometri. Katsotaan vastaavaakos. Joko, no kyllä tämä pitäisi olla sillä sahalla, kun eihän tästä ole kuin
Mitä tästä tulisi sahalle matkaa? 70. Joo. No, kerkeämme tulla, että myöhemmin. Semmonen, eikä tämä on tätä perusjäätien ajamista tässä. Katot. Pahimmolleen killottaa tuolta peliviharson läpi aurinkoni. Häkkii melko pahasti silmiin. Tuo perkele. No joo, nyt tästä ollaan vähän niinku loppusuoralla tässä. Sahalle meno operaatiossa. Tää helvetti, 12 astetta vielä pakkasta täällä. Melko on raahtis. Välillä oli niin kovaa sumuhi, että ihan hirvitti. Joo, en tosiaan muista milloin on viimeksi käynyt täällä. Siitä on pitkä aika, että monta kuukautta kun on viimeksi käynyt. Jos en väärin muista, niin taisi olla jo pikku lumeet. Minä muistelin, että mulla oli nelikkamallin turvakengät jalassa, ja kun ne kengät oli täynnä lunta sitten, kun minä piti käydä tuo koennippu merkkaamassa. Piti siellä kärryn vieressä kahlata tuota umpisessa. Tai umpisessa, vaikka sen verran lunta oli, että se kenkään meni. Joo, tämä ääninkö meren rantaa kohti menee tässä. On tästä luulee on vielä mitään sitä 16 kilometriä, kun sitä on matkaa, niin jotka on kulkenut tuossa, niin tuon luulle yläpuolella, mikä on tuo Persooni Circle K. Ja vanhimmat kulkijat muistaa Circle K. Eikö tuo Persooni Statoilin, mikä on siinä E4 varrella penkan päällä, kun mennään etelämpäni niin vasemmalla puolella. Siitä samasta rampista nelostien yli ja rantaa kohti. Tämähän on vanha pakin saha. Saattaa olla, että jotkut rahtimiehet on käynyt lankkuja joskus hakemassa täältä. Ei mikään ihme oo. Mulla itellä on jo historia tälle sahalle, niin 2004 syyskessähän se taisi olla. Rovaniemeltä ajettiin metsähallituksen mäntytukkia tänne. Se käytti silloin, tai se oli silloin se PAC, pakin saha, niin se käytti silloin mäntyä, en muista käyttikö kuusta, mutta mäntyä se käytti ainakin, kun mäntyä siihen viettiin. Mutta nyt se on pelkkä kuusi sahaa, että sinne ei mene. Sinne ei mene muuta sorttia, perkele kun paistaa niin kirkkaasti. Muita kulkijoita. Menipä kyllä kirkkaaksi. Ihan pilvettömäksi taivas meni nyt. Taikka nuo reipanit ihan kiskasta päähän. Eipä se kohta kääntyy tuonne eri suuntaan tienin kehtään. Antaahan paistaa. Ui, helvetti kun se alkaa aivastuttua. Tuolta kun painaa vain, niin se menee tuonne luuleo pohjoispuolelle. Oliko siinä, ei siinä lukenut kuin Bensbyy vaan. Bensbystä ajettiin kerran, mutta Bensbystä käännyttiin tuonne ja mentiin sinne
tuonne merenrantaan ihan niihin niemen nokkiin. Sieltä ajettiin tuota palluukuormia, otettiin joskus silloin, olisikohan se ollut ensimmäinen talavi, kun minä olin ajaamassa. Se taisi olla se korkeakoppinen meresu vielä silloin. Sillä ajeltiin tuolta, ei niitä muutamia kuormia käytiin hakemassa, kun se oli tuota vähän, että sai palloja, mielellään piti ottaa he palluna, kun se tuota eikö koivuja? Joo, koivuja, kun ne oli kemmiin meni ne koivut, niin olikin, niitä koivujahan ne otettiin muutamat kuormat ja viettiin kemmi. Joo, semmonenhan se homma oli. Oli saatana mutkaisia koivu. Ja kappeita teitä tuolla. Niin on näkö tuonne mennään tuonne, se oli jotain mökkialueita ja semmosia siellä. Jumalauta sitä kinttupolokkoja. Henkilö aatot, kun tuli vastaan, niin ne vaan sitten aina tälleen käsiä näytti, kun oltiin nokatusten siellä, että mitä pitää tehdä. Ihan niin kuin ei olisi ennen tuota isoa kalustoa nähnyt. On kyllä kuin muuta se sonkki, kun mistä ei se vielä tästäkään muistakaan. Se on se kameramitta tuossa niin lähellä tuota tietä, niin ei siihen oikein sovi. Ei oo mitassa yhtään auto. Onko purussa yhtään? Melko paljon oli varattu tai puukattu aikoja. On sillä yksi auto purkupaikalla. Melko paljon täällä on puuta ilman, kun se on niin rajoitus. Tai päiväkiintiöt siis, että mitä saadaan tuua tänne tällä meidän logistiikkaketjulla. Nämä on sitten kameramittapuita, se näkyy tuossa tietokoneella ajomääräyksessä, että onko se Travemattningia vai Stockmattningia? Nämä on Travemattningia. Tämä on vähän pöliä, kun tässä on väärällä puolella nuo kehikottu. Pitääkö ottaa tuo korttien varalta matkaa, jossa olikin, että se sattui tuota. Oho, tässähän kunnon palanne. Vielä saapi ottaa vähän ettei. Oli justi se tolpa etupuolella. On se nyt. Vähän me tulla kamerassa sitten, että millikko. Minne se sattui? Sieltä Traumattingi ja siinä on minun lähettämä kuorma. On nosturia. Ulosvaakausta ei oteta, kun ei ole vaakka. Siitä oli nähdä, että onko se on. Aika lailla keskellä nippua. Jaa, tänne on tullut se vissi pitää tuo ottaa. Traumatting uuttan märkning, se on vissi jo suomalaisia autoja varten. Siitä lähetet. Jaha, tuleva puhelu. Mikähän siellä on, kun 3,5 minuutin puhelu oli, niin vieläkin tuota tarkastelevat tuolla mittakeskuksessa.
Onko ne joku roppleema, tämä luuri on paikalla? On se paikalla näkyy. Meni, nyt se meni läpi. Enkä tullut edes koenni. Ui! Eikä tullut edes kojenni. Ui. Ei kun soittit. Onko sillä puuta siellä, mistä minä tämän tytukkeja lastasin sinne? Mä että on voi veikkoset. Vaikka viikon ajat yksin, niin ei lopu. Niin on. No joo. Minäpä pyöräytän tuon purkupaikalle. Ne on laittaneet lumivarastoon tänne puut. Kaikki töryt ajavat tuohon päälle. Ne on vielä, vaikka ne on tuon näköisiä puita, niin ne kuule ensi kesänä niin sahaa komiasti. Niin. Jaa, nyt se sopi taas.